Omistuslause. Minulla on. Muistatko persoonapronominit? Minä, sinä, hän, me, te, he. Minä olen äiti. Sinä olet isä. Hän on tyttö. Omistuslauseessa käytämme pronomineja minulla, sinulla, hänellä, meillä, teillä, heillä. Minä olen äiti. Minulla on lapsi. Sinä olet isä. Sinulla on kaksi lasta. Hän on tyttö. Hänellä on koira. Hänellä ei ole veljeä. Hän on mies. Hänellä on kissa. Hänellä ei ole koiraa. Me olemme opiskelijoita. Meillä on kirjat. Te olette jalkapallopelaajia. Teillä on pallo. He ovat muusikoita. Heillä on kitarat. Katso, miten omistuslause tehdään. Ensin on omistuspronomini. Sen jälkeen tulee verbi on tai negatiivisessa lauseessa ei ole. Sitten sanomme kaikki muut asiat. Minulla on sininen auto. Minulla ei ole polkupyörää. Hänellä on hyvä läppäri. Hänellä ei ole kirjaa. Huomaa, että negatiivisessa lauseessa tulee partitiivi. Ei ole polkupyörää, ei ole kirjaa.